Niin, mitä ihmiset tulevaisuudessa kysyvät itseltään? Se on hyvä kysymys. Aina olettaen, että meillä on tulevaisuutta. Mutta jos mä ajattelen vaikka asia sillä tavalla, että mun nykyminäni on tulevaisuudessa verrattuna mun menneisyyden minääni, niin jotenkin semmoinen tunne, että varmaan vähän samoja kysymyksiä kuin esitetään nytkin. If you're in a situation where you could barely find food for the day, your thoughts are going to be how am I going to find food? If you need shelter, it's going to be how I'm going to find shelter. You're not going to wonder about the philosophical questions of where can I get the next iPad. Ihmiset tulevat kysymään tulevaisuudessa aika lailla samoja kysymyksiä kuin ne on kysyneet kautta aikojen, koska ihmiset ei ole muuttuneet. Yhteiskunta on saattanut muuttua, teknologia on saattanut muuttua, mutta ihmiskunta itsessään ei ole muuttunut. Kyllähän ne sitten liittyy niihin asioihin, jotka koskettaa koko ihmiskuntaan. On se sitten ympäristö. No samat ne asiat, kun koskettaa yksilöä, koskettaa ihmiskuntaakin, eli ympäristöasiat. Onko ruokaa kaikille? Okay, so, well, I think the questions that people ask of themselves in the future probably will be, you know, the same as in, like, you know, who am I and what is the meaning of life and that sort of thing. But they will probably be made more complex by the fact that technology is going to play an increasing role in our lives. What we do have in our favor, perhaps, is the fact that if we look at things like infant mortality and average income in the poorer countries, a lot of them that we're considered sort of the third world or developing world, call it what you want, it's actually getting much better. They're moving ahead at a tremendous rate, some of them. Ihmiset on entistä eriarvoisempia kuin nykyisin, koska luonnonvaroja on paljon vähemmän ja meitä on varmaan luultavasti aika paljon enemmän. Joten ne asiat, mitä me varmaan pohditaan, on sellaisia oikeudenmukaisuuteen liittyviä, oikeudenmukaiseen jakamiseen liittyviä ja sitä, että kuinka paljon omaa elintasoa on ihmiset valmis laskemaan sille, että muille riittää kanssa. Minkä takia minun tai vanhempieni sukupolvet eivät kiinnittäneet huomiota planeetan kaikkiin mahdollisuuksiin? Minkä takia me diskriminoimatta ollaan tuhottu niin paljon luontoa? Varmaan se sama kysymys, mitä niin kuin aina kaikissa ajoissa on kysytty, että miten tähän on tultu, ja se tietysti koskee sekä ihmisten niin kuin omaa elämää, että siis laajempaa sitä kulttuuria, missä ne elää sitten tulevaisuudessa. Et missä vaiheessa joku ilmiö ikään kuin sai alkunsa? Mistä voisi tietää, että just nyt oli joku ratkaiseva hetki siihen, että syntyi joku trendi tai syntyi joku uusi asia? Koska jälkikäteen se on aina helppo huomata, mutta että vaikka olisi ikään kuin mukana siinä hetkessä, kun se tapahtuu, niin sitä ei välttämättä pysty näkemään. Tai pystyisikö sitä näkemään? Olisiko niin kuin mahdollista jotenkin olla sillä tavalla herkkänä asioille, että näkisi sen, että nyt tässä on joku iso kysymys? Aika isolta osin ihminen on parvieläin samassa mielessä kuin muurahaiset, mehiläiset, kaljurotat, jotkut linnut, jolloin niin kuin se itse asiassa se yksilö ei välttämättä ole niin kauhean määräävä ja oleellinen asia siinä lajin kannalta, lajien jatkumisen kannalta, vaan se yhteisö. Käytännössä jos miettii erityyppisiä kysymyksiä, joita ihmiset nykyisin kysyy, tai joita ihmiset on tuhansia vuosia aikana kysynyt, sanotaan katsoa vaikka kaunista auringonlaskua ja miettiä, että miksi osaan nähdä tämän kauneuden, osaako joku muu. Joskus 1000 vuotta sitten runoksi päätynyt itseltään esitetty kysymys, nyt se on Instagrammi-kysymys. Siitä napautaan kuva ja pamotaan Facebookiin, jotta saada validaatiota muiltakin siihen, että ymmärrän tämän kauneuden, kaikki muutkin ymmärtävät. I think like if we're talking about ethical questions such as what is good and bad and evil or what is the way to lead a moral life or that sort of questions, I don't really think that there's any right answer to this. So or at least the best you could hope for is some kind of consensus vote. So you could imagine a future in which actually you would actually get the hive mind. I think
the important thing to remember when talking about hive minds to begin with is that we are employing a metaphor. And when we construct what I really like to see as hive minds today, they are still in some way delimited. And given the kind of brain-computer interfaces that are already, I can think of, I made a list a year ago, somewhere around 20, 25 different companies are already working with brain-computer interfaces to the point where you actually have a direct neural link. How is that fundamentally any different from the corpus callosum that splits the two halves of our brains? When you put two people together in that kind of an interface, do you actually have two linked people? Or if you have enough bandwidth and a low enough latency, do you actually have a single individual? What happens to, how do you regard an entity legally if it only has one consciousness spread over multiple bodies? A little bit like using a cloud-based service where you could upload your files to various folders, okay? And you decide to share this particular folder with those particular people. And you'd share those folders with another group of people. So you'd have various, you'd be part of various hive minds. You'd sort of cut up your brain in various bits and fuse them to various minds, if you like. I can see a lot of potential for just malfunctions and screw-ups. I can see the Apple Store mixing up its download protocols so that the latency drops so low and the bandwidth drops so high that all of a sudden a million people watching the latest Star Trek reboot suddenly become part of a group consciousness. I think in terms of thinking together, this kind of hive mentality would have more benefits than disadvantages. As long as it maintains what we today have, the option of withdrawing, of not taking part. There's a dominant culture somewhere and it's imposing all the questions. So what you see today with globalization is basically the Western world, mainly, you know, the US, the UK, France, and some of the bigger Western countries imposing their way of thinking because they're richer, because they're, well, more numerous, that is not true anymore because of China, but mostly because they're politically stronger and economically stronger. Ja semmoinen mielenkiintoinen kysymys, jonka se tulee tulevat varmaan nostaa esille, on tällaisten, yritysten vaikutus kollektiiviseen päätöksentekoon. Ja se, että missä määrin tiedotusvälineet tällaiset on tämmöisen demokraattisen järjestelmän edesauttajia ja missä määrin toisaalta tämmöiset yritysomistuksessa olevat tiedotusvälineet haittaa demokraattista päätöksentekoprosessia. But, you know, a neuron is a neuron. And if you can fire a neuron in the visual cortex or the olfactory cortex to make somebody think that they are seeing or hearing something, what's to stop you from just nudging the focus a little to the left and changing someone's political beliefs? What's to change, you know, what's to change everybody who sort of downloads the latest World of Warcraft or Skyrim patch from being hacked into suddenly becoming an anti-abortionist activist, you know? Like there are so many things that can happen. And technologically, the surgeries that we've seen, the case studies that we've seen, suggest that all this stuff will happen. And the technology is playing catch up really fast. So it's what they say is technically true, but what they say, if you follow it logically, makes it inevitable that the scenario that you're outlining is pretty much going to happen. That you can always say, for your safety, we must be in your heads. I was asked just minutes ago by a young lady why I think there's such a great amount of science fiction written on the theme of if it goes on like this. And I think that's because we live in a world right now where that's the debate. Mutta mä vähän epäilisin, että tulevaisuudessa mietitään niin kuin edelleenkin sitä, että miksi ihmeessä nämä dystopiat toteutuu, mutta ei koskaan nämä positiiviset, myönteiset tulevaisuudet, mitä meille on yritetty tarjota. Et
En tiedä. Kyllä mä oon vähän skeptinen niin kuin siinä suhteessa, että hyvin, hyvin positiivisia tulevaisuuksia, jos ei nyt ihan utopioita, mutta hyvin positiivisia tulevaisuuksia kuitenkin esimerkiksi Banks tarjoilee kulttuurikirjoissa, kun hän kuvaa tällaista post-scarcity-maailmaa, missä siis kaikilla on, mahdollisuus tyydyttää ne tarpeensa, on katto pään päällä ja työtä ynnä muuta näitä. Ihan perusasioita, mitä ihmiset odottaa itseltään. Joo, vakavasti sijoitettavilla tulevaisuudetukilla on yksi disclaimer, jonka aina heittää. Se on, että tulevaisuudetutkimus on taidetta, ei tiedettä. Ja kaiken muun taiteen tavoin se kertoo siitä hetkestä, jolloin taide tehdään. Kaikki kuvitelmat tulevaisuudesta lähtee ihan puhtaasti siitä konseptuaalisesta viitekehyksestä, jossa ihminen seisoo sillä hetkellä. My business is not what will exist in the society that will lead us to ask certain questions. My flying cars were posited for decades and decades and decades, and the question of where should I park my flying car 40, 50 years ago would have been completely legitimate. I don't think that we have that ability for all the studies in singularity and all the AI stuff going on and all of our understanding and our potential for extrapolating a more realistic future. Eli mä väitän, että me ollaan aika, joka elää kohti tulevaisuutta ja kysyy kysymyksiä tulevaisuudesta ymmärtääkseen, missä me ollaan nyt. Toisin sanoen, me ollaan science fictionin aikaa. Jean Baudrillard sanoi jo 1980-luvulla, että skifistä on tullut totta. Ne veikkaukset, joita me voidaan tehdä siitä, mitä tulevaisuus on 100 vuoden päästä, kertoo enemmän meidän toiveissa ja peloissa siitä, mitä me nähdään tällä hetkellä. Suurin osa niistä on harha-askelia ja harha-oletuksia, ja parhaimmillaan ne voi toimia inspiraationa ihmisille, jotka kehittää siitä eteenpäin asioita. Tähtiin me kyllä mennään, mutta milloin se on sitten eri kysymys?